mielenkiintoista havaita, kuinka tämä Suomen ja Norjan rajan ylittäminen niin jo ihan maisemallisestikin ja monella muulla tavalla osoittaa, että olemme ihan eri maassa. Kyllä, hieman kateutta tuntien voi sanoa, että täällä Norjan puolella vuoret ovat, tunturit ovat jylhempiä ja maisema omalla tavallaan karumpaa, vaikka kyllä sitä karuutta tietysti löytyy tuolta Suomenkin puolta paikoitellen, mutta että ei sitä jaksa joka kerta tästä ajaessa vai maasta toiseen ajaessa ihmetellä, kuinka todella jyrkästi muuttuu moni asia. Tiet täällä ovat suhteellisen hyväkuntoisia. Tuossa on välillä ihan uutta asfalttia ja välillä tällaista vähän vanhempaa, mutta ei mitenkään kauhean kuoppaisia. Maisemassa on edelleen täälläkin tätä ruskaa kohtuudella. Ja paikka paikoin täällä on sellaisia tunturikoivikkoja, joista lehdet on kaluttu ihan loppuun. Olen kuullut kerrottavan, en nyt ihan varmaksi tiedä onko totta, mutta että se olisi jonkun toukan tuholaisen aiheuttamia tuhoja. Ja kuten nyt tässä ajamme, niin tuolla taustalla näkyy tuommoinen korkea, varmasti jo voisi sanoa vuoria, lumihuippuisia tuntureita vuoria kuinka vain, niin Norjan tultaessa tosiaankin näiden huippujen korkeus kasvaa huomattavasti. Ja täällä on myöskin todella kaunista ruskaa paikotellen, niin kuin tästä nyt paraikaa kuvasta näkyy. Se ehkä ei nyt ihan kauneimmillaan ole tuo ruska tänä vuonna, mutta melkoisen hyvää joka tapauksessa. Tie vie Kilpisjärveltä Skipotteniin ja nyt taas vaihduttiin tällaiselle ihan uudelle asfaltille. Ja mikäs tässä on aurinkoisessa ja varsin lämpimässä säässä. Ulkona on tällä hetkellä tuolla auton mittarin mukaan näyttäisi olevan 13 astetta lämmintä, joten ei tässä ole hätiä mitiä ajellessa tällaisilla kelillä tällaisilla teillä.